Estonia, this is Ilya, Europe, replying on channel 6. Mayday. Estonia, Ilya, Europa, are you replying, calling Mayday? This is Estonia. Kuka se on siellä? Ilya, Europa, Estonia. Hyvää huomenta, puhutko se suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tästä ongelmaa. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Guidein apun?